mä olisin itseni mielestä jopa aiheuttanut Pyhälle torille jopa niin kuin vähän hallaa ja pilkkaa sillä, että mä menen juhlimaan kakkosia. Yksi asia, mitä niin kuin paljon mietittiin ja puhuttiin ennen kuin sä lähit Liverpooliin, oli se, että sä et puhu englantia. Tää on aika raasti sanottu, mutta sun pitää olla valmis luopua sun ihmissuhteista, sun niin kuin läheisimmistä ja ystävistäkin jopa. Ootko kauan nukkunut viime yönä? 3 tuntia. 6.30 herätä. Mietinkin, että tossa täytyy olla niinku keho niin kierroksilla, että... Ja tässä on vähän juhlittukin. Se on kans hyvä. Man of the moment, Kääriä on täällä näin. Kaveri, joka just edusti Suomen Euroviisuissa 4 päivää sitten, finaalissa upeasti toiseksi kansansuosikkina, nyt Mannisen keskustelukorteissa. Tää on paikka, jossa me aina niinku pysähytään hetkeksi. Koitetaan niinku katsoa ehkä niinku niiden asioiden ohitte, mitkä on ilmiselviä. Mä oon sustakin taustottanut tosi paljon netistä, niinku tiedän sun likaisen happomenneisyyden, että siellä on hahmoja varastettu ja muuta. Mutta niinku, täällä ollaan niinku sellaista kysymystä äärellä, että mä voin niinku ekana vaikka kysyä, että onko mulla tänään täällä vieraana Kääriä vai Jere? Kyllä mä veikkaan, että sä saat tänään ehkä enemmän Jeren tänne vieraaksi. Onko se ok? Sitä mä vähän toivoinkin, että se vois mennä näin. Joo. Tässä on 4 päivää finaalista. Mitä sä pärjäät? Paremminkin on Joo. voinut, että kyllä tässä niinku juhlittu on nyt rehellisesti ja halunnut nähdä frendejä ja perhettä ja nyt ei ole niin sanotusti vielä kyllä saanut pysähtyä. Et kun kesä on tulossa, mä oon lähdössä reissuun ja nyt on ollut ajankohta, kun mä kerkeen näkee frendejä oikeasti ja vähän juhlistaa tätä siis sillä lailla niin kuin tätä koko saagaa, mitä tässä on syyskuusta asti vedetty, niin kyllä tässä vähän loppu on niin kuin kaikin puolin, että ja sitten vielä asioita on muuttunut tässä samalla kun reissussa on tultu tänne, niin vastaanotto täällä Suomessa on vähän erilainen, mitä se ennen oli, kun Jere tuli lentokoneesta kotiin, niin ei siellä odoteltu. Mun vastassa ehkä äiti saattoi hädintuskin olla niin on siinä omat juttunsa. No mutta miten se menee? Siis hypätään nyt suoraan niin syvään päätyy sen suhteen, että kun sä koet tällä hetkellä jotain, mitä niin kuin kukaan muu ei ole varmaan kokenut Suomessa. Siis ihan sä oot niin kuin aika ainutlaatuisessa asemassa. Ja sä oot niin kuin tilanteessa, joka tää on paradoksaali kysymys, koska mä oon itse niin kuin osa samaa koneistoa, mutta asiat on muuttunut. Kaikki haluu palan Kääriää tällä hetkellä. Kyllä. Miten ihminen siellä niinku Kääriän sisällä jaksaa tai miltä siellä tuntuu? Siellä tuntuu, siellä on se onnellinen puoli, sitten siellä on vähän semmoinen varovainen puoli ja sitten siellä on se liekkipuoli, mikä tiedät sä vähän niinku kapinoi ja silleen on vähän semmoinen, että minä en lähde tonne, älkää tulko tänne, tiedät sä semmoinen suojautuva niin kuin tyyppi, että siellä on ne eri niin kuin tyypit, ja se herät välillä ne kaikki käy siellä niin kuin moikkaamassa meikäläistä tällä hetkellä, kun aikaisemmin saattaa olla, että se enemmän on se iloisuus siellä ja se kaikki virta ja kaikki tuntuu kivalta, niin nyt se ei ehkä olekaan sitä tällä hetkellä, vaikka moni voisi luulla, että nyt se nimenomaan on sitä. Niin voin sanoa, että se on päinvastoin. Et varsinkin totta kai tähän vaikuttaa se, että kun ei ole saanut lepää ja on juhlittu ja ei ole hirveästi nukuttu, niin kaikkihan noin rasittaa jo valmiiksi sitä. Ja sitten siihen päälle kaikki se paine, mitä jengi laittaa, että tuu tänne, lähde tänne näin. Ja sitten kukaan ei anna rauhaa, kun tulla ottaa kuvia tai lähetä terveiset tälle, lähetä terveiset tänne. Niin kyllä siinä on, vaikka ne on mukavia asioita, ne on mukavia ihmisiä, ne haluaa vaan hyvää. Mutta sitten kun sä teet niitä sen 1000 kappaletta päivässä, niin se alkaa puuduttaa. Aivan varmasti. Ja otetaan nyt vielä semmoinen niin nopea yhteenveto Kääriästä sen puolesta, että kaikki on niin samalla viivalla. Se mitä mä oon niin saanut selville on se, että sä oot aikanaan joskus ala-asteikäisenä saanut jo muovirummut itsellesi ja isä ja veli on soitellut kitaraa. Kyllä. Ja Vantaalta tullaan ja ekat omakustanteet, siis Cha-Cha-Chahan ei ollut sun eka biisi, vaan ekat omakustanteet on tehty jo melkein 10 vuotta sitten 2014. Kyllä. Sitten on tullut urheilujätkä, joka on niin eka virallinen sinkku 2016, peliä EP 2018, siellä on aivan loistava Kello 23 biisi, jonka on niin Yle
X musa-erikoisohjelmista löytänyt sekä omille salilistoilleni että myös naapurien iloksi sinne, koska mulla oli ongelmia heidän ja kotiperäinen. Oliko? Oli siis, Ei tullut häätöä? Ei, mutta kun mulla tuli semmoista viestiä välillä, että kun mulla on kova äänistä lätkäporukkaa, mitä varmasti sunkin jätkäporukoista löytyy, Kyllä. niin kiva kun ne laittaa viestiä silleen 7:30 illalla, että meidän lapsi koettaa nukkuu, että saatte olla puoli tuntia pidempään, jos vähän hiljennätte. Sitten mä oon silleen, että ei tää näin toimi, kun meillä tuli hiljaisuus 22, ei 23. Et me lähdetään silloin, mutta ette te voi yhtenä talona antaa meille lupaa olla tää niinku yli 10, jos me ollaan tähän hiljempaa. No joo, ei pysähytä tohon. Fantasti debyyttialbumi 2020. Erika Wigman on inspiroinut sua kanssa samoihin aikoihin UMK-osalta. Kyllä. Siihen sä osallistuit sitten Cha-Cha-Cha kanssa ja loppua historiaa. Euroviisuis, kakkosia, paras menestys kotimaisella biisillä, toisiksi suurimmat yleisöäänet niinku kilpailuhistoriassa. Voitit oman semifinaalis ja niinku tällä hetkellä Spotify 7. kuunnelluin kappale ja tehty niinku Suomen striimiennätykset yhden kappaleen osalta päivää. Jep. Melkoinen matka. Melkoinen matka. Tuossa just mitä sanot, niin toi niin paljon tapahtuu. Silleen, että niin ei itsekään enää pysy kärryllä, että mitä kohtaa pitää fiilistellä. Tiedätkö? Siis tiedätkö silleen, että kun ei enää niin kuin kaikki on näköjään mahdollista ja koko ajan tapahtuu himmeitä asioita, mistä normaalisti se pieni Jere olisi hyppinyt, tiedätkö tuolla ja mennyt kadulle ilman paitaa, niin nyt se on vaan silleen, aika kiva juttu. Niinistö laittoi terveistä. Niin, okay. niin. Ja siis niinku, siinä on se, niinku, että se jopa välillä harmittaa, että semmoinen pieni vähän tunteeton turtuminen tulee. Joo, se on ehkä se itselle semmoinen, mikä tässä on vähän harmittanut jopa, että ne tietyt jutut, mitkä joskus olisi ollut makeita, niin, tai totta kai elämähän liikkuu, elämä menee eteenpäin ja totta kai se on ymmärrettävää, mutta silleen, kun tapahtuu niin sellaisia asioita, mistä oikeasti mun mielestä pitäisi olla innoissaan, niin sit mä en saa niistä mitään. Sitten mä oon aina innossaan, kun mä vaan salatut elämät ja katon niitä. Niin, on jotain muuta. Niin. Et jotenkin kun elämä pyörii tällä hetkellä tyyliin, tai se on pelkästään tätä musaa. Kaikki puhuu, mun ystävät, mun perhe, kaikki läheiset, kaikki ketä mä näen kaduilla, kaikki. Että se niinku tuntuu, että elämä pyörii mun ympärillä, vaikka mä tiedän, että elämä ei pyöri mun ympärillä, mä tiedän sen. Mutta se kaikki ehkä mitä mä saan, tiedät sä vastaan, niin se kaikki on vähän silleen, että mä en kerkeä kysyä, että mitä sulle kuuluu. Tai silleen. Toi on varmasti ihan totta. Et jossain vaiheessa tulee vaan semmoinen, missä mä oon, mikä mun virka täällä. Onko mä joku, tiedätkö, apina, onko mä joku tuote, jota vaan revitään joka paikkaan ja unohdetaan se tietty se syvempi puoli tästä ihmisestä. Mutta mitä sitten, siis mua kiinnosti kans, kun katsoin mahtavaa Katri Norlinin haastattelun sun kanssa ja sä paljastit siinä, että sä oot aika herkkä ihminen ja tunteellinen ihminen. Kyllä. Ja nyt kun sä just sanoit, että niinku suuretkaan saavutukset ei välttämättä tunnu missään, koska niihin ei niinku pysähtyä, niin miten toi herkkyys on sit ilmentynyt sussa tämän kevään aikana vai onko pitänyt kovettaa itsensä? Mulla on ollut, mä oon siis nimenomaan, mä oon tosi herkkä tyyppi ja mä välillä myös pidän aika lailla itsestäni, niin kuin mä puristelin tuollakin pari kertaa, niin kuin ettei kyyneleet valuu, mutta kyllä mä sen finaalivedon jälkeen, kun tuli ja sit siinä niitä pisteitä annettiin, niin mä sanoin, että mä lähden vessaan ja mä vaan rääkäsin sinne itteni, tiedätkö vaan kaiken paskan pois ja mä olin vaan silleen, että tuli vaan kaikki niin kuin, ja mä annoin tulla sen, että siellä se näkyy. Ei kukaan nähnyt siis sitä kameroiden ulkopuolella vessassa. Kameroiden ulkopuolella, kyllä. Mutta kyllä muuten mulla oli aika semmoinen kova, ei nyt silleen kova kuori, mutta siis sellainen, niin kuin, että kyllä mä niin kuin menin tuolla silleen herkistelemättä. Tai silleen. On ja siis täytyyhän se olla, että jos tommonen projekti on, niin siinä vaiheessa kun hotellihuoneen oven laittaa kiinni tai avaa, niin siinä se tavallaan niin kuin oma tila katoo. Ja se niin kuin, että nyt mä oon yksin ittenikaan. Antaa mennä. Just ja näin. Samalla tavalla, että sit kun lyhyiden yöunien jälkeen lähtee jatkamaan, niin sitten taas niinku. Se on just näin. Ja on tossa ollut paljon tutkiskelemista niinku itsestäni, että who I am. Niinku, ja silleen, kyllä mä tiedän kuka mä oon, mutta silleen nyt ollaan niin ihmeellisen asia edessä, että niinku on pelottanut palaa sinne arkeen ja pelottanut se, että mitä se on ja löydäks mä niitä samoja juttuja, mitä mulla joskus oli, niitä, mistä mä sain sitä iloa. Ja kyllä mä oon huomannut, että kyllä mä saan kumminkin, tiedätkö, ystävät ja perhe. Mulla on
oli ihan mahtavaa nähdä niitä ja sieltä tuli se takas, se tiedät, sä hyvä fiilis ja se meininki. Toi teki mut henkilökohtaisesti tosi iloiseksi, koska mä näin jossain sun haastatteluissa, kun sä sanoit, että sä haluat niinku perhees luo ja ystäviä luo ja nauttii nyt niitten kanssa. Ja nyt kun sä sanot, että sä oot saanut tehdä sen, koska nyt on ollut niinku trendi vaikka urheiluhaastatteluissa, että joku De Bruyne tekee uskomattomat jutut niinku Manchester Cityn kanssa, niin on silleen, että no mitä te juhlitte kopissa? No mä annoin nämä 13 haastattelua tässä, että jengi oli lähtenyt kotiin, kun mä menin sinne koppiin. Niin tavallaan, niinku, että sä oot kanssa nyt kaikkialla, mutta samalla sit sä oot niinku tosi kaukana siitä, mikä saattaa olla sulle tärkeää, jos et sä keskity siihen. Just näin, ja noi on niitä asioita, niinku, että nyt kun elämä on vähän muuttunut ja mä ymmärrän se, että mä lähdin tähän messiin ja mä teen tätä täysiä, tätä hommaa ja mä annan tälle kaikkea, niin mutta matkan varrella oppii kaikkea myös, että mikä on oikeasti tärkeää ja mä oon tajunnut varsinkin niin kuin terveys on ollut mulle aina kaikki kaikessa ja varsinkin nyt tällä hetkellä niin kuin just miettii vaikka tuota mielen maailmaa, mitä tuolla tapahtuu ja just sitten, että tulee vähän tunteeton fiilis ja oot vähän semmoinen, että ja okei, niin kuin tiedätkö silleen, niin se on jopa vähän pelottavaa silleen, että totta kai noista mennään terapialle juttelemaan ja tälleen, mutta se on niin kuin ehkä se itselle semmoinen asia, minkä kanssa mä tuun varmaan hetken vähän mietiskelee tässä ja en sanoisi, että välttämättä kamppailee, mutta niin kuin vähän lukee sitä, että miten mä nyt tuun reagoimaan tähän asiaan. Mulla itse asiassa oli, kun mä kuuntelin sun debyyttialbumiin, niin mä mietin Fantastista biisin sanoja, jossa kuitenkin lauletaan, että mä tiesin, että tää on vaarallista, kun aloin tekemään tätä. Ja ne varoitteli tästä ammatista, kun aloin tekemään tätä. Niin mitä ajatuksia noi lainit herättää niin kuin verrattuna siihen, että mistä tiloissa oot kirjoittanut ne, verrattuna siihen, mistä tiloissa oot nyt? Ihan yö ja päivä ero. Niin kuin silleen, että mulla on ollut tässä porukassa ihmisiä, jotka on nähnyt tiettyä puolta musiikkialasta ja kaikesta. Ja ei toki tällaisella meiningillä, mutta ei silloin väliä, kaikki olla yksilöitä. On kuullut vaan niistä jutuista just tästä, että niin tämmöinen sun arki sinä on todennäköisesti yhtäkkiä kaikille ja kaikki tietää susta kaiken ja se on se vähän se vaaravyöhyke siellä ja tällä lailla. Ja ei sitä silloin, kun on noit tehnyt, niin on oikeasti ajatellut siis silleen, kun tulee omalle kohdalle, niin sit sä vasta tajuut, että näinhän se muuten oikeasti on. Että me voidaan kaikkea laulaa biiseissä ja näin, mutta sit kun se kolahtaakin sun kohdalle, niin sit sä tiedät oikeasti vasta, mistä puhut. No palataan hetki ajasta taaksepäin ja mennään meidän juuret-korttiin ja niin palataan takaisin tähän päivään ja myös vähän Euroviisu-pöhinöihin, mutta jotta me ymmärretään niin paremmin sun juuria kanssa, niin mikä rooli sun lapsuuden kasvuympäristöllä on sille, minkälaista musiikkia sä teet nykyään? Sanoisinko näin, että meidän perheessä, mä en sano, että meillä oli vapaa kasvatus. Se kuulostaa vähän siltä, että vanhempi ei olisi kiinnostanut. Ai jaa, sä et vaikuta yhtään vapaan kasvatuksen lapselta. Mutta meidän perheessä on ollut aina semmoinen homma, että tehkää teidän omat virheet ja annetaan teille vapautta tehdä asioita ja olkaa niiden sanojenne arvoisia ja luottamuksen arvoisia. Mutta touhottakaa niitä juttuja, mitkä tuntuu hyvältä, mutta mitään shittiä tai tällaista ei aiheuta kenellekään. Niin mä veikkaan, että se on tuonut mulle sen tähän musiikkiinkin, koska tämä musiikki on vähän erilaista, mitä mä teen. Ja mä oon päässyt kokeilemaan kaikenlaista. Mä oon touhottanut junnuna kaikenlaisia juttuja kokenut ja nyt tässä musaskin, niin ei mua pelota kokeilla erilaista musaa. Ja mä haluan tehdä erilaista. Mä oon aina ollut vähän se musta lammas kaveriporukas tietyllä tapaa. Mä oon aina ollut vähän erilainen kaveri. Niin ehkä sillä tavalla varmaan näkyy osittain. Ja totta kai Vaija on soitellut meille yleensä sitä raskaampaa musiikkia, että niin kuin sieltä on tullut sitten ehkä se semmoinen tietty meininki, aggressiivisuus. Tietyllä tapaa ei meidän perhe ole koskaan ollut aggressiivinen, mutta niin kuin semmoista, että sä ollut punkkia ja kapinamusaa ja tollasta, niin ehkä se on, mikä mä sanoisin, että toi niin kuin ajaa sitä tietyllä tapaa. Niin ja mä niinku saan kiinni kans tuosta ajatuksesta, että mut on kans varmaan jollain tavalla kasvettu niin. Tai ainakin mä haluaisin ajatella, että jos joskus mulla on lapsia, että
Mä oon ite niin semmonen ihminen, että mun täytyy tehdä ne virheet itse ennen kuin mä tavallaan, että jengi voi neuvoa ja kertoa, miten eletään hyvää elämää, mutta ennen kuin mä se itse oivalla ja silleen, että ai vitsi 8 tunnin yöunet, että näistä tulee näin freesi olo, niin se täytyy niinku itse saada oivaltaa. Ja sit kuitenkin niinku meillä on kans perheessä ollut kaikki kaikessa se, että kotiin saa aina tulla. Se on niinku yksi semmosia niinku ohjaavimpia mantroja niinku siinä, että vaikka kuin pahasti mokaisi, mä en edes paljon mokailu mun mielestä junnuna, niin koti on kuitenkin se paikka, minne on aina tervetullut. Niinku, että nimenomaan ei ole sellaista, että ei välitettäisi. Ja sama homma. Meillä on tosi läheiset välit perheen kanssa ja se on aina nimenomaan paikka. Tuli häätökämpästä vaikka, niin sinne saa aina palata ja he ovat aina auttaneet mua rahallisesti ja laittanut harrastuksiin omat pennosensa ja sitten itse jättänyt vaatteita ostamatta tai muuta. Että kyllä ne on antanut mulle niinku kaiken tässä hommassa ja meille kaikille niinku mun veljille kanssa. Et ne on laittanut kaiken, niinku, siis kaikki on niinku annettu meille, että kunhan meillä olisi hyvä olla. Ja se näkyy kyllä niin kuin kaikessa mun tietyllä tapaa jutussa ja on hemmetin kiitollinen siitä, että eihän mä olisi tälle alalle varmaan lähtenyt, jos mun vanhemmat ei olisi tollasia. Niin kuin tarkoitan silleen, että ne antoi mulle mahdollisuuden löydä oma polku. Ja mä löysin oman polun ja ne oli aina silleen, ollut 10 vuotta siinä, että aina mennään vaan, tee vaan, tää on hyvä. Tästä tulee hyvä juttu, tiedätkö? Ja totta kai vanhempien pitää olla noin. Mutta ei ne ikinä ollut, että mene oikeisiin töihin tai kouluttaudu tai hanki nyt perhe. Tai tiedätkö silleen tällaisia asioita, vaan no, mitä sä haluut. Sä tiedät parhaiten, mitä sä haluut. Me jeesataan. Jos menee ihan reisille kaikki, niin täällä ollaan, tiedät, tukena. Että siellä on ollut se turva. Kaikille ei ole sitä. Mulla oli se ja se on helpottanut mua tässä prosessissa. No mitä sun vanhempien parisuhde opetti sulle elämästä? Parisuhde, no ensinnäkin se, että saattaa välillä olla ongelmia meillä kaikilla ja puhuminen on ollut sellainen juttu. Meidän perheessä puhutaan aika paljon asioista ja syvällisistä ja oli sitten kyse just parisuhteesta tai rahahuolista tai mistä tahansa, niin meidän perheessä on aina voinut keskustella ja meidän molemmat vanhemmat on ollut aina siinä niin kuin rinnalla ja messissä ja ne on opettanut siis meille todella paljon niin kuin asioita ja totta kai siinä on 2 ihmistä, jotka on erilaisia niin kuin mut ja molemmilla on omat heikkoudet ja omat vahvuudet niin kuin meillä kaikilla ihmisillä ja mä oon repinyt toisesta hyvää ja toisesta en niinkään aina hyvää, että niin kuin, en mä tiedä, siis jotain tommoista niin kuin. Mutta se on hauska, me juteltiin täällä jonkun artistin kanssa siitä, että miten outoa se on, että kun jossain vaiheessa vanhemmatkin näkee vaan ihmisinä. Kyllä. Tai tavallaan just toi, että kun vanhemmathan on kuitenkin itselleni niin kuin esimerkki elämää totta ja jumalhahmot. Ja jossain vaiheessa hoksaat, että heilläkin on hyvät ja huonot puolet. Kyllä, ehdottomasti. Me ollaan kaikki tehty omat juttumme elämässä. Ja mun mielestä vanhempien tehtävä on myös niin kuin keskustella lapsien kanssa niistä asioista ja kertoo niitä omia virheitä kanssa, mitä on tehnyt, mikä voi tuoda sellaista tiettyä turvaa. Ja sellaista, että osaa ehkä itse sitten joskus käsitellä asioita, jos käy vähän jotain hassua. Jere, peiliin katsomisen paikka. Miten sä suhtaudut vastoinkäymisiin? Vastoinkäymiset. Ne on mulle vähän semmosia välillä ollut, että mä oon hermostunut aika, niin kuin sanotaanko se mennään vuosia taaksepäin. Varsinkin, että mä oon ollut aika niin kuin kovakourainen itseäni kohtaan, että jos mä oon epäonnistunut jossain tai näin, niin silloin on saanut kyytiä kyllä telkkarit tai puhelimet tai jopa tai niin kuin nämä ovet kämpässä, että mä oon ollut tosi semmoinen äkkipikainen kaveri ja sen jälkeen mulle tulee morkkis sen jälkeen, että miksi mä tein tämän asian. Mutta nykypäivänä se on muuttunut. Nykypäivänä ei lentele enää tavarat, mistä mä oon hyvin ylpeä. No itse asiassa on käynyt yksi tämän matkan aikana, mutta se oli toi Bolero-keissi, kun se hukkui, niin siinä tuli vähän. Mutta eikö siinäkin ollut artikkeleita, että se oli pelkkää mediapeliä kaikki? Niin ne kaikki väitti, mutta ne olisi pitänyt nähdä se mun mielentila, niin ne olisi ollut eri mieltä siitä asiasta. Mutta olen oppinut tosi paljon säätelee sitä pettymystä, että mitä sitten tapahtuu, mutta mä oon vähän semmoinen, että mä tarvitsen oman tilan.
kun tapahtuu pettymys ja mä oon hetken sit yksikseni. Että jos joku se yrittää vähän naurattaa ja nostaa tunnesävyä jollain tommosilla jutuilla, niin mä vaan kimpaannun siitä enemmän, mutta semmoinen oma space. Mene ottaa hetkeksi happea ja huutaa tyynyä tai makaa vaan johonkin istumaan ja katsomaan seiniä. Niin se on ehkä semmoinen mun juttu, että oma tila ja tollanen. Onko tämä niinku syynä siihen, että torijuhlat peruttiin, että niinku saa se oman tilan ennemmin? Että... No kyllähän se niinku, totta kai, tai silleen toi juttu. Mä ainakin ymmärsin niin jostakin artikkelista, että se oli kyllä vähän niinku artistin toiveesta, että turha tässä on niinku juhlia sitten niinku tarpeettomasti. Että... Kyllä, se, että mä oon sitä mieltä, että mä juhlin vaan niitä juttuja, että ollaan ykkösenä. Se voi kuulostaa raalta tai raolliselta, mutta semmoinen mä vaan oon. Ja mä olisin itseni mielestä jopa aiheuttanut Pyhälle torille jopa niin kuin vähän hallaa ja pilkkaa sillä, että mä menen juhlimaan kakkosia. Että vaan se ykkönen, niin mä olisin silloin antanut itselleni portit sinne, että tää on mun paikkaa nyt. Että jos mä olisin mennyt kakkosia sinne torille, niin mä en olisi tuntunut, että mä ansaitsen sen paikan. Tää mun mielestä jotenkin tässä välittyy sun artistinimen tausta, että jos se tulee näistä uhkapelipiireistä ja käärittiin massit kavereilta vai miten se oli ikinä jossain selitetty, mutta et koska itsekin tykkään pitkävedosta ja futisottelusta, niin uhkapelit on aika yksinkertainen juttu, että joko sä voitat sitä rahaa tai sä et voita, mutta ei ole mitään niinku välitilaa silleen, että jos Rellu olisi tänään tehnyt yhden maalin enemmän, niin sitä mä olisin niinku voittanut. Eli sä hävisit. Sä hävisit. Niin. Se on just näin. Sä tiedät varmasti ton fiiliksen ja sen jossittelu meiningin, tiedätkö? Että... Hei, muuten tosta on pakko kysyä. Mä mietin tätä kerran, että mä en tiedä mistä ajatus tuli päähän, mutta onko jotain sääntöä, että saako Euroviisu-osallistujat betsaa itsensä puolestaan? Että jos sä oot niinku uhkapeleistä tykkäävä ihminen ja sulla on siitä niinku, eikö yhtä vailla vai mikä tämä biisi nimi, joka kertoo niinku abouttia rallaa siitä, että se on siitä kyllä. Yhdestä sijasta vailla. Joo, kyllä. Käviks mielessä, kun sä olit kuitenkin ennakkosuosikki, siinähän oli kyllä sit huonot kertoimet. Että... Kyllä. Mä itse asiassa kattelin siinä kaikkien muiden kertoimia, paitsi mun ja Loreenin, koska meillä oli pienet kertoimet. Mä meinasin hakea niitä isompia kertoimia. Mutta se jäi. Mähän löin silloin UMK:ssa, löin kaikille muille rahaa, paitsi itselleni. Kyllä mä se 700 läsäytin sinne. Ja... Jokaiselle 100 vai? No se, mä vähän niin kuin mä pelasin silleen, että mä olisin vähintään jäänyt joku 3 tonnia voitolle siitä. Et joko semmoinen rahasumma tai sitten lähtö Euroviisuihin, mutta nyt tuli lähtö Euroviisuihin ja se ei rehellisesti harmittanut mua yhtään, että mä hävisin ne rahat, mutta se oli musta vaan oikeastaan myös aika vitsi. Mutta tämä on mun mielestä hyvä tapa betsaa, koska ensinnäkin uhkapelin tärkeä sääntö, että betsaa sen verran, mitä on varaa pelata. Just näin. Ja sen takia mä esimerkiksi välin lyön Arsenaalin puolesta rahaa, koska niiden tappio tekee mut myös iloiseksi. Mä tiedän ton logiikan, mä oon käyttänyt tuota samaa. Joo, no niin. Pois nyt näistä. Pois näistä. Pelatkaa, jos pelaatte, niin pelatkaa maltilla tai suosittelen, että ette pelaa ollenkaan. Kuulitte tämän Kääriältä. Sä sanoit UMK:n jälkeen, että nautit viihdyttämisestä, mutta esiintyminen jännittää aina. Jännittääkö Liverpoolin lavan jälkeen enää mikään? Toi on just kysymys, mitä mä tänään on pähkäillyt. No, mieti, että kun sä meet johonkin Lohjan pataessa, en tiedä, onko se edes pataessa. Mutta mikä se fiilis siinä on? Että miten semmoiselle keikalle syttyy ja miten ne tunteet hakee? Ja toi on yksi niistä just niistä pelottavista kysymyksistä ja ajatuksista siitä vähän niin kuin arkeen paluusta, koska noi kuuluu nyt mun arkeen. Että käydään ehkä siellä pienemmällä klubilla vielä vetää, koska meilläkin on buukattu keikkoja ja bla bla bla. Jos siellä on se 300-400 ihmistä, niin saako siitä enää mitään irti? Vaikka mä oon intohimoinen esiintyjä, mä elän yleisön kautta, niin mä tuun kohta näkee sen, että mitä tapahtuu. Tapahtuuko Jerelle nyt se suuruuden sellainen, että se suuruus söi sen pienuuden pois. Tai sen tiedät sä sillä lailla, että mä en enää saa sieltä sitä kiksiä, minkä mä aikaisemmin sain. Niin, koska onhan noin ihan valtavia määriä, mitä just jos me puhutaan jos me puhutaan hetken musiikkialasta huumeista, että ne dosit, mitä sä saat tällä hetkellä someseuraajia, streaming-lukui, yleisön määrät keikalla, ja sit kun ne kaikki pistää silleen kuristaa satasella, niin just se, että haluatko sen 100 miljoonaa TV-katsojaa vaan siihen, että... Just näin. Ja toi
Kyllä tuolla huomasi sen asian, että siellä kumminkin vedettiin yleisölle, en nyt muista monta kertaa, mutta kyllä niitä vetoja oli sille täydelle hallille. Ekat kerrat jännitti niin kuin vähän enemmän ja sitten siitä alkoi tuleekin semmoinen, pitää mennä. No, mä menen lavalle, sä katsot sen, vilkuttelet yleensä. Hei vaan. Ja sit sä vedät sen sun show ja sä oot silleen, olipa sellainen. Tää nyt on henkilökohtainen mielipide. Mä tiedän, että Ruotsi oli nyt toinen, joka voitti niinku samalla esiintyjällä. Irlannilla taisi olla yksi aikaisempi niinku ennen Loreenia. Mutta mun mielestä se suurin, niinku, minkä takia se on väärin ja perseestä kilpaurheilussa on se, että kaikki muut lähtee siitä viivalta, että tää on niinku jännää ja että tää on ihan tuntematonta. Ja sit sä tuut sinne, et vaan niinku, että jos nyt jollain San Marinolla on niinku 8 kertaa 10 vuoteen sama artisti, kun niillä ei ole enempää laulajia maassa, niin se on ihan fine. Mutta jos sä lähetät jo kerran voittaneen ihmisen, niin se on sama kuin sä lähettäisit Helmeri Pirisen selviytyjiin silleen, että kaikki muut on alakouluikäisiä. Ei siinä ole niinku mitään järkeä niinku siltä, että kaikki muut joutuu niinku opettelemaan matkan varrella ja joku tulee, niinku, että se mitä sä vertaat, että mitä sun ekoista treeneistä oli finaaliesitykseen, niin Loreen oli jo ekas treeneissä ja silleen, niinku, että I go on stage, okay. Ja oot oikees. Enpäs ajatellut mä en kertaakaan ajatellut, mutta totta kai. Noihan se on muuten se toi asia. oli mun mielestä niinku suuri var. Ei sen takia, että joku ei ansaitsisi voittaa 2 kertaa. Ei, niinku, koska, ei todellakaan. Vaan se on nimenomaan näin. se, niinku, että miltä niinku, että se, että kun ei Euroviisuihin voi harjoitella, mutta sun ei tarvitse sitä enää jännittää, jos sä voit niinku mennä silleen. Ja jos mä tietäisin, mä lähden tänne ensi vuonna, niin tai tulisi tiedä, että sä et kävisi taas uudestaan, niin se olisi taas ihan erilainen kokemus, koska tietää vähän pelihengeä ja tietää, miten toimitaan ja mitä tapahtuu, osaa varautua tiettyihin juttuihin. Tuo kaikki oli ihan uutta, sä oot ihan niinku uudessa pyörityksessä siellä. No, jos joku pohtii sitä, että lähettää biisin tulevan vuoden uuden musiikin kilpailuun, niin mikä olisi sun neuvo sille henkilölle? Mieti 2 kertaa eka, että lähetät sen biisi. Toinen on se, että sun pitää oikeasti haluat tehdä musiikkia, sun pitää olla valmis siihen, sun pitää olla valmis heittää sun elämästä. Tää on aika raasti sanottu, mutta sun pitää olla valmis luopua sun ihmissuhteista, sun niin kuin läheisimmistä ystävistäkin jopa ajallisesti. Ei se tarkoita, että niistä täytyy luopua kokonaan, mutta se aika, niin sä et pysty antaa niille sitä samaa aikaa, mitä sä joskus annoit. Sulla jää mummon synttärit, sulla jää sun kummilapsien synttärit, ristiäiset väliin, niin siihen pitää olla valmis. Mullakin on tällä hetkellä tilanne, että mulla jää hienoja juttuja, missä mä haluaisin olla, niin mä en pysty tällä hetkellä menemään niihin, koska mulla on keikkoja buukattu täyteen ja nyt mennään ja nyt on baana auki ja nyt vähän niin kuin osa jutusta vähän niin kuin joutuu luopumaan ja sit mä teen sit tätä nyt. Se pitää miettiä eka, että oot sä valmis, että siinä pitää oikeasti punnita ja se on vaikea tälleen heittää jollekin ihmiselle, koska joku vaan totta kai mä oon valmis, mutta sit kun sä osuu sun kohdalle ja sä tajuut mitä se peli on, niin sun äänikello voi muuttua, mutta siinä vaiheessa mitataan, olit sä tosissaan sun artistiurankaan vai et. No mutta tälleen niin jälkiviisana, niin koet sä, että sä olit valmis vai onko se just se asia, mitä sä niin joudut punnitsemaan välillä, että onko se sen kaiken arvosta? Kyllä mä olin valmis ja tää oli tehty mulle tää juttu rehellisesti. Tätä mä oon hakenut, tai en mä tätä mä oon hakenut. Ei toi oli väärin sanottu. Joo. Mä olen hakenut sitä, että mä pääsen tekemään tästä ammatin ja mä pääsen toteuttaa tätä. Nyt tuli ekstra. Nyt tuli tietysti sitä ekstra juttua sieltä. Niin ne on niitä asioita, mitä mä nyt joudun käsittelemään ja tiedät sä mietiskelemään, mutta nyt mä pääsen niille keikoille ja elää sitä mun unelmaa. Ja mä oon kohta 30 kaveri, 10 vuotta tehnyt musaa ja oon jo tässä matkan varrella luopunut asioista ennen joko tapahtui tämä homma. Oon laittanut ihan saakelisti aikaa. Eli se on myös mitä voit kokeilla ihan ennen kuin sulla on mitään julkisuutta tai keikkoja tai mitään. Tee duunia. Tee monta vuotta duunia. Kato jaksat sä tehdä vielä silloin. Ja sit jos sä lyöt läpi, niin todennäköisesti se oli se sun juttus. Mutta onko sulla sit pelkoa tommosesta tilanteesta, kun sä oot nimenomaan tehnyt kääriää niin kuin 10 vuotta enemmänkin. Ja sitten cha-cha-cha räjähtää, niin onko cha-cha-cha olemassa kääriän takia vai onko kääriä tästä eteenpäin olemassa cha-cha-chan takia ja varten? Toi on varmaan myös semmoinen, että varmaan osa ihmistä myös ehkä saa valita puolen ja ehkä päättää se. Mä sanoisin itse näin, että cha-chata ei olisi tapahtunut, jos mä en olisi 10 vuotta tehnyt musaa ja mä en olisi kolunut
asioita läpi, että Cha on Käärien biisi siinä, missä muutkin. Et nyt siitä tuli vaan ilmiö itse biisin nimestä ja biisistä. Ja sanoisin näin, että myös itse Kääriästä tuli ilmiö, että ei vaan biisi toimi tuolla, vaan myös se hahmo otettiin siihen messiin. Elämäni ihmiset. Minkälaisissa hetkissä sulle konkretisoituu se, miten paljon iloa ja hyvää fiilistä sä oot tuonut ihmisille tänä keväänä? Se on ihan sairasta. Ei tämmöistä kääriähuumaa niinku ole ollut. Ja se on niinku kaikki lähtöisin siitä, joka mun mielestä oli tosi outoa. Siis mä en ymmärtänyt silloin, kun UMK oli, kun Mikko juonsi, että kukapa olisi uskonut aamulla, että Jere Vantaalta voittaa UMK. Ja mä mietin, että se oli niinku tosi oudosti puhuttu, koska niinku Kääriä on se, Kyllä. joka voitti. Ja nyt mä tavallaan niinku ymmärrän paljon paremmin sen, että Jere, sä olet tehnyt Kääriän, jonka koko kansa ja niinku osa Eurooppaa otti omakseen. Ja sä oot ollut se, niinku, minkä takia ihmiset on niin pettyneitä siihen, että me ei voitettu, koska tää oli kerrankin hyvä juttu tässä paskassa maailmassa, missä me elämme. Just näin. Mä oon samaa mieltä. Mutta minkälaisissa tilanteissa on tullut ne konkretisoitumiset? Tarkoitatko niin kuin, eli niin kuin missä? No ehkä mä meinaan niin kuin sitä, että kun kaikki oli viime viikolla ja edelleen Kääriää ja tuo niin kuin VR-ukot puetaan niin kuin vihreisiin boleroihin ja niin kuin mun Facebookin Norvitsi-ryhmässä jollakin koiralla on niin kuin boleron päällä ja otsatukka laitettuna. Niin sit niin kuin, että minkälaisissa asioissa ne on tullut sulla vastaan? Sä oot sen kaiken keskellä. Totta kai siis paljon kuvia. Ensinnäkin just näistä asioista on saanut. Paljon jäänyt näkemättä, koska en ole hirveästi pyörinyt netin ihmeellisessä maailmassa katsomassa, mitä Kääriästä kerrotaan. Mutta kyllähän sitä tuolla, kun on pyörinyt ja kävellyt ja nähnyt pottatukat heiluu ja jengi tanssii tsaata niinku, ja peleissä soi biisit ja tällä lailla, niin sellaisissa kyllä. Ja kääretortut ja kaikki tehty, mutta musta tuntuu, että mä oon vähiten nähnyt, mitä tuolla oikeasti on tapahtunut. Musta tuntuu, että mä oon Suomen se ihminen, joka on vähiten nähnyt, mitä toi Kääriä on tehnyt täällä Suomessa, koska mä en ole hirveästi oikeasti, siis mä oon nähnyt sitä, mutta mä en lopulta ole nähnyt, koska mä en ole ollut täällä näkemässä sitä. Mulla ei ollut aikaa edes ajatella sitä. Mun some räjähti, siellä on kaikenlaisia juttuja, mä en kerkeä lukea niitä. Siellä on niinku, en mä tiedä, 100 000 yli viestiä liittyen tähän hommaan. Ja kun on ihmisiä, jotka pystyy seuraamaan tiedät sä, niillä on aikaa. Mä en tarkoita, ei kaikilla ole aikaa, mutta sillä niinku, että ihmisille, mulla ei ollut aikaa ja henkistä voimaa tai fyysistä voimaa tohon. Niin musta tuntuu, että mä oon nähnyt aika vähän lopulta, mitä kaikkea täällä on tapahtunut. Ja mä jossain sanoinkin, että mun ehkä jossain vaiheessa pitää istua alas ja oikeasti katsoa, mitä täällä on oikeasti tapahtunut. Missä vaiheessa meinaat, että tommonen hetki voi tulla tavallaan? Et kun mä oon ymmärtänyt, että nyt kun jäähallikeikkaa vielä Euroviisujen jälkeisenä viikonloppuna, joka myös Yle Areenassa näytetään, sen jälkeen sä lähdet lomalle, ansaitulle lomalle. Mutta meinaat, että eka lomapäivä, kun sulla on latte kädessä, niin sä menet nettiin ja kirjoitat Kääriä ja hakuaika viimeiset 2 viikkoa. Ja... Ei, siinä menisi pitkä aika varmaan katsoa sitä. Musta tuntuu, että tää tulee tapahtua paljon myöhemmin. Nyt mä yritän keskittyä vaan niinku tekemään tätä Kääriä hommaa, ilmiöittää tätä sillä lailla, että se ei jää vaan tohon ja viemään tätä eteenpäin. Ja sit kun on semmonen sauma, että mulla on aikaa, mulla on voimaa, mä oon päässyt yli tästä kaikesta hulluudesta ja mä voin mennä kattoon niitä semmoisella hyvällä mielellä, sketsimielellä, tiedät sä, vähän naureskelee sinne, niin sit mä menen kattoo, mitä kaikkea siellä verhon takana on. Mun mielestä oli kans ihanaa, kun yksi asia, mitä niinku paljon mietittiin ja puhuttiin ennen kuin sä lähit Liverpooliin, oli se, että sä et puhu englantia. Ja sit tavallaan kun ei se tuntunut haittaavan ketään muut kuin suomalaisia. Niinku, ihan oikeesti, että mulla on tullut TikTok-feedi on täynnä niitä, kun iShowSpeed ja muut niinku kansainväliset ihmiset reagoi sun biisiin ja sit ne osaa just sen cha-cha-cha laulaa joku champagne tulee. Niin uskot sä, että tämän suhteen kävisit joku semmonen, kun sanotaan vaikka, että jos on 2 ihmistä, jotka rakastaa toista, niin se on se rakkauden kieli, joka meillä kotona puhuu. Niin mikä kieli tässä oli, että tälleen niin kuin viestinnän alan ihmisenä ja opiskelijana, että
mikä yhdisti miljoonat ihmiset ilman yhteistä kieltä? Ihan absurdi kysymys. Siis eikö toi on mahtavaa. Mä sanoisin, että se on just se. Se on just se ukko puhuu vähän mitä sattuu välillä ja muodot on miten sattuu, kun puhuu tuolla. Ja sitten on ne eleet. Tiedätkö, ne on sun kasvot, sun eleet, sä naurat tuolla. Niin se on se juttu. Sä osaat nauraa itsellesi ja sä pystyt tehdä siitä jopa seksikästä. Siitä sun jutusta, koska sä oot itse varmana vedät sitä ihan hirveetä settiä siellä tietyllä tapaa. Se on vähän kuin joku ihminen pystyy rokkaamaan joku vasta, että ton päällä miksi ton päällä näyttää toi asu hirveältä. Ja sitten taloon sisään tulee toinen tyyppi, joka rokkaa sitä, niin ei se johdu mistään sen vartalon muodosta eikä mistään, vaan siitä, että se on ylpeä siitä. No se, mitä se kannetaan. Jep. Mä veikkaan, että kyse on ihan vaan tosta, että ne ihmiset tajus, että tota äijää hirveästi kiinnosta. Että se ei yritä mitään. Se yrittää parhaansa. Ja se on yleensä mun mielestä se asia, mikä ehkä on tollaisissa asioissa, että se yhdisti ehkä tässä juttu. Miten jos miettii vielä UMK-Euroviisumatkaa, niin mikä oli paras neuvo tämän matkan kannalta, minkä sä oot saanut toiselta ihmiseltä? Varmaan semmoinen, että niinku pysy aitona ensinnäkin sille omalle tekemiselle, äläkä luovu asioista, mitkä on sulle tärkeitä, vaan pidä kiinni siitä sun omasta jutusta. No mutta miten sit, kun sä oot sanonut kanssa, että yksityisyys on sulle kaikki kaikessa, ja tavallaan, että miten se, tai että jos sä oot pohtinut tätä asiaa, niin miten se toimii käytännössä, että kun Kääriä ei ole olemassa ilman Jereä, mutta Jeren täytyy joskus olla myös olemassa ilman Kääriää. Kyllä. Vähän niin kuin Tsiikki sanoisiko, että on pakko tappaa Tsiikki. Pakko tappaa Tsiikki. Ja mä oon tänään nähnyt jo ekat kommentit siitä, miten sä oot niinku sanonut jossain 5-vuotissuunnitelmasta, jota sä läpällä heität, että 3-5 ulkomaille ja eläkelöityminen. Niin älä nyt lähde tälle linjalle, että pakko tappaa Kääriää. Niin kuin silleen, äijä tulee tänne Jare Tiihosta siteeraan mulle Euroviisujen jälkeen. Joo, ja enkä lähde vertaamaan itseäni tähän legendaan missään nimessä, mutta legendat ei vertaa toisiaan. Ei. No mä veikkaan, että mulla on vielä vähän matkaa legendaan, mutta eikä oo. Kyllä. Ei, tossa mä haastan. Sä voit Jere sanoa mulle täällä mitä vaan. Mut jos puhutaan taiteesta ja siitä, miten taide jää elää silloin, kun me ei jäädä elämään. Jep. Niin väität sä, että Kääriä joskus unohtuisi mistään? Siis niinku tälleen lahjomattomana Ylen työntekijänä, joka on 10 vuotta ammattinsa takia katsonut UMK:ta ja Euroviisuja, niin siis sulle soitetaan vielä 2050, kun kaikki vihreät esiintyjät kerätään kasaan kuluneelta 70 vuoden matkalta ja halutaan tehdä se alkuinsertti. Jep. Niin sä oot tehnyt sen jo. Jep. Ei tätä enää tapeta. Niin se voi sitten olla. Niin miten sä pysyt tämän kuolemattoman hahmon mukana ja miten siitä päästetään välillä irti? No varmaan niin kuin ehkä se, että löytää ajan itselle. Löytää ajan oikeasti nyt vain itselle, että sä voit olla itseskaan, vaikka niin kuin lähtee vaikka viikoksi yksin reissuun ihan rehellisesti ja vaan niin kuin fiilistelee omaa tätä mitä tässä on ja tätä mitä täällä on. Et ehkä se on yksi sellainen, koska nimenomaan kun ympärillä on ihmisiä, niin tuntuu, että kaikki vaan höpöttää siitä Kääriästä. Niin ehkä se on sellainen itselle, että mä uskon, että mä pystyn sen. Ja varmaan ehkä täytyy niitä tiettyjä kultalevyjä, kultajuttuja tai näitä, mitä tauluja mulla on seinillä, on niin kuin mun naaman kuvia, mitkä oli hienoa, kun mä sain ne. Mutta nyt kun mä katson niitä seiniä, mä oon silleen, että mä haluan repiä ton äijän naamaa irti. Tiedätkö tosta, koska se tuntuu, että se seuraa sua joka paikkaa. Se on mun ihan oma syy, että mä oon laittanut sen seinälle. Mutta tämmöisiä juttuja tiedätkö, että kun mennään kotiin, niin siellä ei ole asioita, mitkä muistuttaa Kääriästä. Tiedätkö sillä lailla, että siellä ei ole mitkään pystit tai mitä tässä nyt ikinä voikaan olla, mikä liittyisi Kääriään, niin niitä ei ole siellä. Et sille on sitten suljettu ovi ja mä piilotan sen avaimeen, mä ikinä löydä sitä ja ne kamat on tiedätkö, siellä ja sinne voi mennä muistelee ja sinne voi mennä fiilistelee sit niitä kärtsärin juttuja. Mutta muuten se
että sen arki, tietty space olisi vapaa tila, semmoinen Jeren mesta, tiedätkö? Ja sen takia mä oon miettinyt muuttoakin jonnekin, ei nyt suoraan maalle, Vantaalle. Tiedät, semmoiseen niinku kivaan paikkaan, missä vois vaan olla, mennä takapihalle, siellä ei kurki kukaan sun menoja, niin ehkä sellainen on, mitä tästä tulee nyt itsellä, niin kuin, että se täytyy ehkä tehdä. Kuulostaa hyvältä. Mä edelleen sanon, sä käyt läpi jotain sellaista, mitä kukaan ei ole ennen käynyt. Siis jopa Suomen Euroviisun voittajat sekä vaikka Blind Channel, jotka on menestynyt hyvin, niin niillä on aina ollut toisensa. Ne on yhtyeitä. Sä oot niinku yksi artisti tuolla niinku kappaleen kanssa kisaamassa, joka niinku on mun mielestä ollut kauhean kiva, että sä oot jakanut tämän hetken munkaan. Muista aivan mahtavaa, että sulla on toi tolla pohjalla, että sä ajattelet noita juttuja ja sulla on niinku suunnitelmat ja mä toivon, että sä pidät niistä kiinni. Ja meillä on vielä meidän elämää suuremmat kysymykset, jossa me voidaan jättää kärtsäri hetkeksi, kun me pohditaan, että uskot sä, että aikamatkustaminen toteutuu koskaan? Nyt on diippi. Nyt on diippi. Aikamatkustaminen. Kyllä mä uskon. No jos sä mietit, että aikamatkustaminen toteutuu, sä oot yksi niitä, jotka saa tietenkin käyttää sitä laitetta ollessa Jere Vantaalta, niin mihin historialliseen tapahtumaan sä matkustaisit, että sä haluaisit olla todistamassa sitä? Nyt on kova kyssäri. Mihin mä lähtisin? Eli periaatteessa takaspäin. Mä ehkä, jos mä tietäisin sen sillä lailla, että mä käyn vaan hetken siellä. Ja sen ei tarvitse olla siis sun elämästä, se voi olla ihan mistä päin vaan niin kuin maailman historiaa. Ja silleen, että mun ei tarvi jäädä sinne kytemään sinne. Aikakone pääsee joka suuntaan. Niin kyllä mä varmaan jonnekin sota-ajalle. Mä en tiedä vielä mihin sotaan mä lähtisin, mutta mä lähtisin katsomaan sen asiat, mitä se on oikeasti. Musta vähän tuntuu, että vaikka HBO tekisi aiheesta kuinka hienon sarjan, niin se ei tule koskaan niin kuin sillä, no eihän se tule. Ei tulekaan. Ja siis se vaan, että mitä kaikkea ne ihmiset on käynyt läpi tässä hullussa maailmassa, tuossa hullussa jutussa, niin se, niin kuin jos sä mietit niitä ihmisiä, jotka on tullut sieltä sodasta, miten niiden pääkoppa? Herra jestas. Niin kuin se on, jos miettii tämä mun tilannetta, tämä on todella pientä. Oh. Ja ne ihmiset, jotka on nähnyt niitä tilanteita, että kun ukko kaatuu ja siihen eteen, niin auta armiin niin kuin niitä ihmisiä käy niin kuin huhhuh. Mutta nykytiedonkin valossa sekin, mitä me ollaan tässä puhuttu tämän meidän hetken aikana, kotoa opittu, puhukaa. Just niin kuin, että niillä on toisensa. Ja tai tavallaan, että niillä, kenellä on senkin jälkeen toisensa ja ne voi saada sen kollektiivisen vertaistuen puhua asioista, niin silloin me voidaan pärjätä tässä, koska se on näin. Puhuminen on todella tärkeä asia. Oli asia mikä tahansa, vaikka sitä ajattelisi pienenä asiana, mutta jos se vähänkään jotenkin häiritsee ja se aina nostaa päätä, se on asia, mistä sun pitää puhua. On, ja koska sit se kasvaa vaan niin kuin silleen päässä. Ja sit se just näin, ja kun sulla on tarpeeksi, tiedät sä niitä atomeja siellä, niin jossain vaiheessa se vaan voi räjähtää ja saat aivan sekaisin. Jere, ihana teistä tähän mun kanssa. Kiitos. Sä pistä tykätä, jos tykkäsit tästä. Tuossa alla on myös linkki Yle Areenaa, jossa Kääriä jäähallishow näkyy. Äijälle mahtavaa tsemppiä loppupuristukseen. Kiitos. Maaliviiva näkyy jo tämän rupeaman suhteen ja tämän viikon jälkeen on loma. Kiitos paljon. Oot ihan huikea tyyppi. Oli mukava tutustua ja kiitos tästä. Kiitos, oli myös mukava tutustua.